Ja nyt siirrymme jälleen urheilun ja Formula 1 pariin. Kauden kolmatta osakilpailua Ranskan Le Castelle-stadionilla selostaa Pena Salmi. Nyt kilpailu on ajettu 25 kierrosta ja kuunnelkaa kuinka Prostin autosta on nyt menossa Valtteri. Valtteri potkii pahasti. Prost ajaa varikolle. Kuunnelkaa Valtteria. Tilanne on siis, Senna johtaa, Rosberg toinen ja Prost ajaa varikolle. Nyt kisa on ajettu 32 kierrosta ja tilanne pitäisi olla, että Senna johtaa, Rosberg on hänen jälkeen. Mutta paljonko on eroa? Kohta pitäisi Senna näkyä. Ei vielä näe Sennaa. Siinä meni Senna. Ja Rosberg tulee sieltä. Hyvä tekee. Hyvin on tilanne vielä hallinnassa. Ero on noin 5 sekuntia Sennan ja Rosbergin nuksi. Kun täältä lähetys siirtyy Stakiaisen studioon ja sitten kun aikaa tulee, niin palaamme takaisin tänne. Kuuleviin, Pena Salmi.